Nyt ollaan taas tultu tänne akkuauto ja nyt ollaan tultu ihan akuutin tapauksen takia, koska täällä on nyt tällainen suomalaista autohistoriaakin edustava Fisker Karma työn alla. Ja haluatko Juha kertoa, että mitä tässä on nyt tapahtunut? Tai aloitetaanko autosta? Osaatko kertoa tästä jotain? Mulla ei ole ihan hirveästi tietoa tästä. No joo, ei näitä hirveästi taida liikenteessä ja maailmalla ylipäänsä olla, että tämmöistä meille tarjottiin ja tartuttiin sitten toimeen, koska meillä on ajatuksena tietysti tehdä täällä myös muita kuin Tesloja. Ja tämä nyt on tämmöinen mukava väliprojekti sitten, että tässä oli akkuvikaa tullut asiakkaalla ja asiakas sitten oli meihin yhteyksissä. Ja miten se sitten ilmeni se vika? se taisi ilmetä silleen, että se ei juurikaan enää sähköllä kulkenut tämä auto, että se oli akkuvikatilas. Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Mutta näitä siis tehtiin Uudenkaupungin autotehtaalla joskus 10-15 vuotta sitten. Olisiko se joskus 2010-12? Tämä on kyllä tosi, silloin varsinkin siihen aikaan tämä oli tosi erikoisen näköinen auto, kun oli valtavan isot vanteet tai renkaat ja Kyllä, kurvikas aikaansa edellä. Kyllä. Että näyttää olevan vielä aurinkopaneelitkin katolla. Että. Siellä on energian talteenottojärjestelmä. Joo. No mitä te olette nyt tehnyt? Täällä on ainakin jotain kaapeleita täällä roikkuu. Joo, siellä on nyt kaapelit vähän nostettu sivumalle, että sieltä se akku saatiin alas ja meidän korjauspaikalle. Mutta siis tämähän on niinku tavallaan hybridi. Siellä on jonkunlainen polttomoottori. Siellä on 2-litrainen turbomoottori, mikä pyörittää sitten generaattoria. Ja siitä ei sitten suoranaista mekaanista yhteyttä ole tuonne vetäviin pyöriin, vaan se aina tapahtuu sitten sähköavulla se liikkuminen. Joo. Miten ne on sijoiteltu nämä komponentit tänne autoon? Täällä etupellin alla on ihan normaalilla paikalla polttomoottori, minkä perässä on sitten generaattori. Sitten tuossa auton puolen välin paikkeilla niin sanotun kartaanitunnelin paikalla on korkeajänniteakku ja taka-akselilla on sitten sähkömoottorit. Että no onhan siellä ihan niinku siellä on ihan perinteisen näköinen konehuone. Kyllä. Tiedätkö paljon tällä on ajettu tällä autolla? Näyttää nyt tämän tosi puhtaalle kaikki. Olikohan tällä joku 30 000? Joo. Aika vähän. Niinpä yleensä tällaiset autot taitaa ollakin. Niin. Oliko tämä niinku ihan Suomi-auto tai onko tämä tietääkseni on. Joo. Mutta siellä on sitten aika tehokas generaattori ilmeisesti. Joo, lukuarvoja en tiedä, mutta voisi olettaa, että polttomoottori on kuitenkin kohtuu tehokas, että ei sitä sinne sattumalta ole laitettu noin tehokasta polttista. Että. No mutta tiedätkö, pystyykö teillä ajaa pelkällä, vaikka se akku olisi nyt rikki, niin voiko tämä silti ajaa? Kyllä se tuossa pihalla liikkuu. Joo, mutta käynnistyykö tuo moottori? Joo, se käynnistyy ja se tuottaa sitten sen sähkön, mitä nuo ajomoottorit on vailla. Että. Joo. En tiedä sitten kuinka pitkään matkaa ja kuinka kovaa sillä pääsee, mutta ihan se ei halvaannut tuohon kuitenkaan. Joo. Siitä on akku ilmeisesti otettu sitten pois. Joo, siitä on akku laskettu alas, eli se sijaitsee siinä perinteisen auton kartaanitunnelin paikalla. Joo. Onko tämä muuten alumiini tämä kori? Me arveltiin, että se olisi, että ei tehty tarkempia tutkimuksia, mutta oletus on, että se on alumiinia. Onko nämä nämä taitaa olla muovia nämä lokosuorat? Joo, siinä voi olla. Oliko paha homma irrottaa akku? No akkuirrotus itse asiassa oli varsin suoraviivainen ja helppo, että ei ollut oikeastaan ruuvit irti ja liittimet irti ja tietysti oikeassa järjestyksessä. Niin. Joo. Täällä on sitten sähkömoottori. Siellä on sitten. Eli tämä on vaan niin kuin takavetoinen. Kyllä, kyllä. Aikamoinen murikka onkin kyllä. Joo, siellä on ihan. Niin kuin nykymoottoreihin verrattuna niin on hurjan kokoinen. Kyllä, se on sitä aikaa. Ensimmäisiä sähköllä kulkevia tämän koko luokan autoja. Niin. Tiedätkö paljon tässä on tehoja ollut? Se on 400 hevosvoiman luokkaa. Joo. No huolatteko te tämän polttomoottorinkin nyt sitten samalla? Ei me siihen ei kosketa, että se jääköön sitten ammattipajoille, ketkä niitä hoitaa ja huoltaa. Niin. Että laitetaan tämä korkeajännitetekniikka kuntoon täällä. Joo. No mitä sieltä akusta sitten on paljastunut? Akustahan paljastui
viallinen moduuli. Joo. Se on sieltä nyt paikannettu, poistettu. Sitten Eli se on tuo reikä tuossa. se on se reikä siinä. Ja se otettiin tarkempiin mittauksiin ja sieltä löytyi sitten yksi kennoryhmä, joka oli täysin poissa pelistä. Ja sitten moduuli avattiin ja katsottiin vähän tarkemmin ja todettiin, että siellä oli oikeastaan 3 kennoa semmoista, niin kuin mitkä oli viallisia, että yksi kenno on mennyt ensin ja sitten se oli vienyt 2 muuta kennoa mennessään, jotka oli siinä samassa kennoryhmässä kytkettynä. Että se on hyvin tyypillinen tapaus noissa rinnan kytketyissä. Että sitä ollaan nyt sitten selvittelemässä siihen järkevintä korjausmenetelmää. Joo. Ja tästä on nyt poistettu ne 3 kennoa tuosta välistä. Ne on tuossa pöydällä. Okei, ne on Ne on pussikennoja. pussikennoja ja tästä huomaa sen, että ne on niinku rikki menneitä kahvipaketteja. Että Siis onko nämä jäljet niinku jäljet on nyt tullut irrotuksesta? ne on luonnollisesti nyt kun on ollut viallisia, niin ne on voitu ottaa vähän kovemmin otteen sieltä Joo. välistä, että ne on sillä liimattu Joo. semmoisten välikkeiden avulla toisiinsa. Mutta ei pitäisi olla tällaisia pullistuneita. Tuossa on sitten uusia, että ne on sitten ihan tämmöisiä napakoita paketteja, että Joo. näiden liitäntätekniikkaa tässä nyt sitten rakennetaan ja suunnitellaan seuraavaksi. Mikä se sitten on, joku laserhitsaus? Laserhitsaus näillä näkymin. Että Joo. Onko teillä siihen vehkeet vai pitää? tällä hetkellä ei ole vielä vehkeitä. Joo. Että tämä on ensimmäinen laatuaan tämmöistä tekniikkaa oleva Joo. korjaus, niin tässä kehitetään nyt menetelmää. Tässä on se kotelo, eikö se ole? Siinä on akkukotelo. Tää on ihan Kansi. peltiä. Kyllä. Joo. Siellä on Aikamoinen ihan prässäys kyllä. Maden raumatekstit löytyy tuolta Joo. Okei. suomalaista käsityötä. Joo. Tuossa oli vielä se moduuli nyt näkyviä. Siinä on moduuli ja sieltä on ne vialliset kennot nyt Miten poistettu. tässä jäähdytys toimii sitten? Onko nämä jäähdytysreijät? Jäähdytys toimii tuolla kotelossa on Okei. nestekiertolevy noiden 2 kennorivin välissä, tuommoinen alumiinipalkki, missä kiertää vesi. Okei. Elikkä Niin täällä. toi. Joo. Se sitoo sitten lämpöä kummastakin Joo. rivistä. Mutta aika hentonen kuitenkin tuo jäähdytys ehkä. Se on ja se on oikeastaan tämmöiselle pussikennomoduulille niin melkein niitä ainoita menetelmiä, Niin. mitä se voidaan se lämpö sieltä siirtää. Että Joo. siellä ei oikein pysty mutkittelemaan mikään vesikanava Niin. välissäkään. Että Joo. Täällä ei ilmeisesti ollut mitään kosteusongelmaa vai? ei ole, että kyllä siellä vähän korroosio-ongelmaa on tuosta kansimateriaalista johtuen, mutta akun sisään ei ole päässyt kosteus. Että Niin. se tietysti sitten tehdään tiiviiksi, vähän parannetaan sitä tiivistettä siinä kasausvaiheessa meillä vielä. Niin täällä on tämmöinen Siellä vähän on niin kuin semmoinen oreena. kestotiiviste, joo. Meidättekö te nyt sitten itselle hankkia sellaiset laser? No se on vähän semmoista vai? aluetta varmaan, että jollain aikavälillä kyllä, että tämä nyt on tämmöinen extempore väliprojekti tässä että ei ehkä välttämättä tämän projektin takia, mutta sitten jatkossa todennäköisesti tullaan tarviimaan semmoista laitteistoa ja tekniikkaa enemmänkin. Että No löytyykö Suomesta joku, joka sitten pystyy sen nyt hitsaamaan? kyllä niitä löytyy. Sitten tuossa on vähän materiaaliasioita vielä selvitettävänä, että siellä on käytetty määrätynlaisia materiaaleja jännitettä keräävissä levyissä, että niiden liittäminen sitten vaatii aina omat tekniikkansa, että materiaalit pitää tunnistaa. Ja No mistä nuo uudet pussikennot sitten löytyy? no ne on meidän tavarantoimittajaverkoston kautta. Okei. Että ei ollut sillä niin kuin mitään spesiaalia, että vakiokokoinen. Joo, kyllä. Ne on sinällään ihan semmoista tunnettua tavaraluokkaa, että siinä on Siinä kennon on päätylevy. Juu. Tämä on niin kuin jotain muovia. Se on muovia ja siinä on sitten moduulin kiinnitykseen pultireijät. Moduulin muut osat siinä. Ja Mutta siis eikö näissä pidä olla aika kova puristus vai pitää? kyllä, siihen pitää saada halutunlainen esijännitys, koska tuo pussikenno elää purkulataussyklin aikana. Siinä on pientä turpoamista ja supistumista ja sitten koko sen elinkaaren aikana niin sen halkaisija muuttuu. Joo. Se pitää ottaa huomioon. Joo. Mutta mikä tuossa nyt puristaa? Onko tuo metallivanne tuossa? Se on ne metallivanteet. Aivan. Niillä tehdään sitten se paketin esijännitys siihen oikeanlaiseksi. Että Niin eli sekin pitää sitten hitsata vielä kiinni, kun se on saatu. joo, se on joko hitsaamalla tai sitten mahdollisesti jollain toisella tekniikalla, mutta tuommoisella metallivannetekniikalla se kuitenkin Joo. toteutetaan sitten.
No mitä sä luulet, koska tää on kunnossa? Autolla ei sinällään ei ole kiire. Se on tähän otettukin vähän tämmöiseksi välihommaksi. Tutustutaan vähän uudenlaisiin tekniikoihin ja muuta. Tehdään se tässä muiden töiden ohessa kuntoon ja tietysti halutaan tehdä se kerralla ja kunnolla kuntoon. Että Joo. sitten kun siihen on löytynyt halutunlainen ja hyvä liitäntämenetelmä noille kennoille, niin sitten sitä jatketaan ja laitetaan kokoon sitten. Onko teille tullut se, niin onko muualla maailmassa Fisker Karma korjaajia tai näiden kennoja? No tuolla Jenkeissä näitä on jonkun verran korjattu. Joo. Jotain heidän käyttämiä korjausmenetelmiä noissa on niin kuin tiedossa, mutta niitäkin vähän tutkitaan, että onko ne sitten meidän laatuvaatimusten mukaisia, että Joo. minkälaista me halutaan tehdä. Onko tietoa, kuinka paljon näitä on Suomessa vielä näitä karmoja? Ei ole tietoa, että olisiko se kokonaisvalmistusmäärä, se on joku 2500 luokkaa. No, mutta toivottavasti tämä nyt saadaan liikenteeseen. Olisi kiva nähdä näitä. Kyllä se tien päällä. liikenteeseen saadaan tosiaan muutama seikka vielä selvitettyä tuosta. Joo. Mikäs tää oli tää akkukennon valmistajafirma? Tämmönen... Se on sellainen kuin A123 Systems. Oli siihen aikaan ihan merkittävä tekijä, kun näitä fiskereitä on valmistettu, mutta Ei ole enää vai? ei ole enää. Meni nurin sitten suunnilleen samoihin aikoihin Joo. Fiskerin kanssa. Että tarinan mukaan vähän epäonnea, pienien asioiden yhteen summa tavallaan, että sitten tuli vähän isompia ongelmia. Että siellä oli pussikennojen valmistuksessa ilmeisesti jossain pussin sulkiassa ollut sitten joku tarkastus vähän laiminlyömättä ja asiaa oltiin vähän piiloteltuna ja sitten epäkuranttia tavaraa pääsi kuitenkin tällä tarkastamattomalla koneella maailmalle ja sitä kautta tuli sitten vikoja jo tehtyihin kennoihin ja sitten näiden korvaaminen ja korjaaminen niin osoittautui ilmeisen ylivoimaiseksi. Okei. No, tiedätkö mihin muihin autoihin näitä samoja, tai mihin ne teki silloin? Mulla on semmoinen käsitys, että jotain ehkä tuommoista niin kuin Amerikan puolella jotain tuommoisia jakeluautoja, mitä kaupungissa on käytetty sähköisiä. Ja sitten ilmeisesti olen kuullut ainakin, että Rimac olisi jossain määrin käyttänyt alkuvaiheessa näitä myös. Eli onko näitä samoja moduuleita käytetty sitten muissakin? Ilmeisesti moduuleita on ja sitten noita itse kennoja, että niistä on voitu koostaa sitten erilaisia moduuleita. Joo. Ja tämä A123 Systems on tehnyt sekä moduulit että kennot? Kyllä. Joo. Kyllä. Et nykyään sitten näitä edelleen valmistetaan sitten, taitaa olla kiinalaisomistuksessa niitä sen aikaisia A123 Systemsin tehtaita, että tavallaan tuotteita saa jossain määrin edelleenkin. Mutta nuo kennot ei ole nyt siis niitä viallisia, koska ne on tiiviitä? Ei, ne on ehjiä. Joo, mä en yleensä täällä mun kanavalla näihin hybrideihin sekoidu kovin paljon, koska mun mielestä ne on niinku porttihuume mamiksille, mutta tää on sen verran erikoinen ja vielä suomalaisittain aika merkittävä laite, niin mä ajattelin, että tää saa tulla ja kun nyt vielä päästään vähän kattoon pellin alle. Niin... Kyllä, tää on hieno auto. Ja varmaan seurataan tätä projektia, että miten tää etenee ja toivottavasti sitten jossain vaiheessa päästään jopa auton kyytiinkin. No niin, näin tehdään. Ilmoitellaan, kun alkaa olla valmista. Niin. Jees. Ei muuta kuin palataan seuraavalla sähköautovideolla, ei hybridejä, paitsi Karmaa. Pöi pöi.